Ei vakuuttanut Petri Mattila. Mattila Korkiakoski. Yleisö vaatii kovasti rangaistusta ja sen niskakangasta. Tässä on Paitsiokin lähellä. Ja kyllä se nyt sieltä lopulta vihelletään ja todella myöhään se kyllä vihellys tulee. Ja sitten Korkiakoski antaa vähän niskakankaalle poikittaista mailaa, mutta se ei niskakankaan syy ole, että vihellys tulee tuossa vaiheessa. Ja siellä juuri Hokilla oli vaihtotilanne meneillään samassa kohteen. Vähän sinne jo vähän Lasse Lappalainen empikin, että viheltääkö vai eikö, mutta kyllä se lopulta nyt vihelletään pois sieltä. Ja Hokilta tämä Samu Pitkäsen jäähö, joka lähde antaa sitten kovaa mailaa siinä Fofanoville ja sitten tulee ihan molemmin puolelle. Lähde vähän yrittää jopa kalastella sitten Fofanoville ulosajoa siitä, mutta mites tämä tilanne selvitellään kovaa ja lähde edelleen antaa siellä mailaa ja katsotaan miten tästä tilanteesta nyt selvitään. Nyt sieltä vaihdetaan sitten laitureiden puolia ja kovaa huutelua sinä käyvät lähde ja Fofanovi kyllä se nimenomaan lähde, joka sen tilanteen aloitti ja Lekipenkki vaatii rangaistusta, kotiyleisö vaatii rangaistusta ja sitten Pyymäki antaa Fofanoville sitä mailaa ja erittäin kovaa siellä Fofanoville annetaan mailaa, ei kuitenkaan tule tästä tilanteesta rangaistuksia ja kotiyleisön rangaistu voi nyt sitten käy lähde siellä Fofanovin kimppuun ja nyt kyllä pitää sitten lähteä. Nestori lähtee ehdottomasti sitä jäähylle. Ei kahta sanaa ja Makkonen ottaa sitten Mikkaa Sami Laaksosta, jota kylläpä lämpenee tunteet tuossa. Reipas 2 minuuttia eräillä. Kyllä Nestori lähtee pitää ehdottomasti saada enemmän tästä. Hän oli se tilanteen lauti ja nyt sitten vetävät Makkonen ja Laaksu ihan sitten kunnon nyrkkihippa sille asti ja sinne pystypainit ottaa, linjatomari menee siihen tilanteeseen jo väliin ja katsotaan mitä ovat nyt tilanteet, mutta nyt on kyllä erittäin mielenkiintoista tilaa. Kyllä olen vahvasti sitä mieltä, että Nestori lähde ainakin lähtee 2+2, jos Fofanovillekin siitä kakkonen tulee. Lehti on sieltä molemmat päätuomarit kaivivat esiin ja sitten katsellaan tuomioita ja Laakso, Makkonen siellä yksi pari oli, katsotaan mitä tuleeko sitten. Tyskyspä nyt tämän ulos tulee, eikä siitä ihan jollakin kakkosella selvitä ja lähde. Ihmeellistä, jos tästä ei käytöksiä saada Kyllä ehdottomasti Nestori lähtee, oli se tilanne. Hän kuumeni jo aloituksessa ja hän sitten aloitti myös tuon painin tuolla, joten hänelle kyllä ehdottomasti tästä kuuluisi tulla enemmän jäähyä ja Hokin kyllä tästä ylivoimalle pitäisi päästä kaiken järjen mukaan. Ja tosiasia on, että Pymäli olisi pitänyt jo kyllä ehdottomasti sitä aloituksen huitomisesta kakkonen heittää siitä, eli se oli niin idioottimaisen päivänselvä tilanne kuin ikinä voi mikään olla. Nyt sitten siellä käy Mattila vähän huutelemassa sinne rangaistusaitioon ja kyllä se Fofanovit sitä pelaajaa on, joka sillä kovasti kuumotetaan ja Mattila käy siinä ja kovaa sanakopua sinne päin ja veljentti Leironen siinä on puolustelemassa omiaan ja niin on myös linjatuomari siinä välissä ja kyllä erittäin mielenkiintoinen tilanne tämä on. Ja kutakuinkin tyhjästä vielä, että se mikä tässä oli mielenkiintoista, että en minä nähnyt sitä alkutilannetta ainakaan juuri. Ja oikeastaan mistä tämä tilanne periaatteessa lähti, niin se oli kyllä tuo erittäin myöhäinen paitsi jo vihellys, josta tunteet kuumenivat ensimmäisen kerran. Siinä kun pikku empiminen tuli linjatuomarille, myöhäinen vihellys pelalla OK-vihellyksen jälkeen, niin tämä soppa on sitten siitä lähtöisin ja Makkonen käy sitten myös sieltä vähän huutelemassa ja mutta siitä ei ole kahta sanaa, että Nestorin lähteelle pitää tulla enemmän jäähyjä kuin hokkipelaajille. Eli kyllä Mattila ja Makkonen käyvät siitä vaihtoa rangaistusaition luukolta kovaa sanakopua. Ja nyt sitten päätuomarit siellä jakavat tuomioitaan rauhassa. Tämä tilanne käydään. Virtalan protestoinnista päätellen ei kyllä tämä tuomio kyllä miellytä Hokkia. Ei ole Teemu Virtala todellakaan tyytyväinen ja katsellaanpas. Ensinnäkin siitä nyt katsotaan mitä tulee Makkonen Laaksuparille. He kuitenkin sillä lensi jopa hanskaa ja joten onko siellä sitten 2+10? 2+10 varmasti sitä on minimi sitten, kun tosiaankin ei pysynyt hanskat kädessä, mutta siinä mielenkiintoista on se, että siinä taas myös oli ehdottomasti Laakso erittäin aloitteellinen.
syöttö. Se on vähän vaisuunut ottelu tähän mennessä. Nyt ainakin saatiin elua ja väriä tähän otteluun. Virtalaisilta pettyneenä poistuu kohti vaihtoaitiota. Ei se nyt ainakaan toistaiseksi ole mitään jäähyä laitettu tauluun. Ja kyllä nyt ymmärrän hokkipelaajien protestanut aivan täysin tässä tilanteessa. Kyllä se edelleenkin oli Nestori Lähde, joka sen tilanteen aloitti. Ja Lähde, Laaksu siellä lekkipenkillä ovat ja Fofanov, Makkonen Hokilta. Laaksu selviää ainakin kakkosella. Fofanoville 2+2. Saman taisi myös saada Lähde. Ja ilmeisesti myös Makkonen ja Laakso selvisivät tästä kakkosilla. Jaa. Ja kyllä tuo Fofanovin 2+2 on kyllä aivan täysin naurettavaa tuomio. Ei, siitä ei pääse yli eikä ympäri. Aivan naurettavaa tuomio. Ei mennyt kyllä. Nyt ei mennyt tapahtumien mukaisesti. Että... Eli kyllä tämä 5-5 vastaava jatketaan. Jäyt menevät tasan.